No on se merkityksellinen asia ja pienenä kun on aloittanut urheilun, niin onhan ne olympialaiset semmoinen iso asia ja tapahtuma, mitä aina katsoo ja tavallaan unelmoi. Ja sitten niiden ohella kuitenkin pääsee kokemaan paljon muitakin juttuja ja kisoja, niin joo, on se iso juttu. Mä oon Anni Kärävä ja mä oon freeskilaskija. Mä oon Telma Särkipää ja mä oon lumilautailija. Vaikea kuvitella, että miltä se sitten oikeasti tuntuu siinä hetkessä, mutta varmaan olisi siis todella kunniatehtävä tietenkin. Niko Kytösaho ja on mäkihyppäjä. No se uskomaton fiilis, totta kai se on pikkupojasta asti ollut unelma ja katsonut aina olympialaisia ja toivonut, että joku päivä sinne pääsee ja nyt se hetki on edessä, niin totta kai sit haluaa nauttia niin paljon kuin pystyy ja viettää urheilijoiden kanssa aikaa ja olympiafiiliksestä ja koittaa vaan nauttia niin hyvin kuin pystyy.